Ja Lauri on antanut tällaisia aiheita mietittäväksi, että mitä matkailu vaikuttaa luonnon tasapainoon. Eli miten rakentaminen vaikuttaa luontoon, metsien hakkuut, eli kun hakataan metsiä aika lailla paljaaksi nuo mäen rinteet ja sitten kun liikenne lisääntyy, lennot lisääntyvät ja kertakäyttötavaroita käytetään. Eli miten nämä kaikki vaikuttavat meidän elämään ja luonnonvaroihin. Ja sitten toinen asia, mitä voisitte miettiä, että miten jokainen voisi henkilökohtaisesti vaikuttaa näiden luonnonvarojen säästämiseen. Mitä tehdä, että luonto säilyy ja pysyy meille kaikille voimme nauttia kaikki tästä luonnosta, mikä meillä on tässä ympärillä. Mutta jutellaan näistä sitten myöhemmin, mutta ihan ajatuksen tasolla ajattelin kertoa tässä aamusta heti nämä asiat. Mutta no sitten tästä matkasta, meillä kestää noin 3 tuntia suurin piirtein tuo Oulusta Rovaniemelle matka ja ajattelimme, että kerran pysähtyisimme tuossa välillä, kävisimme kahvilla jalottelemassa ja sitten sen jälkeen ajaisimme suoraan sinne Rovaniemelle. Ja 11:han meillä on ruokailu ja sitä ennen, jos ennätämme, niin käymme katsomassa Ounasvaaralta maisemia. Ja ruokailun jälkeen sitten mennään sinne Arktikumiin, jossa meillä on aikaa sitten reilu 3 tuntia tutustua. Siellä on kaksi näyttelyä, joihin tutustumme. Ja tämän Arktikumin vierailun jälkeen mennään sitten sinne Napapiirille ja ajoitetaan sillä tavalla, että voisimme nähdä siellä sitten joulupukin myös siellä Napapiirillä. Ja pyritään siihen, että viimeistään kello 6 pääsemme lähtemään takaisin kotiin päin. Ei muuta kuin hyvää matkaa minun ja Marja-Leenan puolesta ja myöskin Raina.